No niin, täällä on Vippe 7 ja nyt mä yritän voittaa Fall Guys-pelin 10 yrityksellä, josta 5 on finaalimaratonia ja toiset 5 on ihan perus solo-showta. Tossa Jump Showdown ensimmäinen kierros, se päättyi tosi nopeasti, vaikka mä lähdin jotain sähläileen siinä ihan alussa. Ja mä siis on skippailut tästä kohtia, jotka on vaan tylsiä. Seuraavaksi sieltä tulee toi Thin Ice. Ja mä en siis ite oo kovin hyvä Thin Iceissa, mutta no tässä selviää, että mä pääsen kuitenkin tän Thin Icein läpi. Se ei ihan hirveen kauaa kestänyt, varmaan jonkun hetken, mutta kuitenkin pääsin läpi. Seuraavana kierroksena tuli Roll Off ja mä sanon, että tässä vaiheessa, että mä en oo yhtään hyvä Roll Offissa. Ja tähän mennessä mä voisin sanoa, että tää Roll Off oli aika helppo, vaikka mä sanoin, että mä en oo siinä kovin hyvä. Ja pikkuhiljaa alkaa renkaat nopeutua ja sitä mukaan myös tyypit alkaa tippumaan pikkuhiljaa. Tää saattaa joissain kohtaa olla vähän töksähtelevää tää grafiikka, mutta mä en nyt tällä hetkellä voi sille mitään. Ja kohta huomataan, että kun tää kierros etenee tarpeeksi pitkälle, joka on siis ihan kohta, niin tää tilanne, että mä ihan niukin naukin pääsin tän läpi. Ja sitten tuli Hexaring, ja nyt huomataan, että pelaajia on enää 4, koska finaalimaratonissahan se menee niin, että ensin on 16 ja sitten siitä pudotetaan aina niin pitkään muutama, että on 1v1 finaali. Ja voi sen verran spoiler alert, että kohta me nähdään sellainen 1v1 finaali, kunhan tää Hexaringi tästä päättyy. Ja tässä vaiheessa alkaa rinki olla tehnyt kierroksensa, joten alkaa asiat muuttua vähän vaikeammaksi. Musta tällä hetkellä tuntuu, että mä olisin ihan hiuskarvan varassa, että pääseekö vai eikö pääse läpi. Mutta pääsin sitten kuitenkin. Ja nyt alkaa siis tää 2 pelaajan heksagone tai 1v1. Tää lopulta, en kerro vielä mitä tapahtui, mutta lopulta tää menee aika intensiiviseksi. Silleen niinku, että ainakin kun mä pelasin tätä sillä hetkellä, mä jännitti aika paljon, että mitä tästä tulee käymään. Eli mä siis aloitin syömällä noi kaikki ylemmät laatat, mä oon skippaillut tästä aika paljon, koska se on vaan ollut tämmöstä hyppimistä tai juoksemista. Ja se on aika tylsää katsottavaa, kun tää oikeasti kesti jonkun 5 minuuttia tää koko peli. Ei nyt ihan, koska timeout tulisi 5 minuutissa. No ainakin 3 mä voisin, 4. Jos heittää jotain vähän totuudenmukaisempaa, mutta tosi kauan. Koska se toinen pelaaja osasi myös aika hyviä niin kuin tolleen hyppiä tai näin. Sitten mä putosin kerrokselta alemmas. Nyt mä oon 5. Niin kuin ylhäältä katsottuna 5. ja laattoja, mä vaan syön niitä tossa, juoksen siis kaikki pois. Sitten mä aloin taas hyppimään niitä yksitellen. Mutta Hexagone on mulla semmonen, että mä en oo kovin hyvä siinä. Se kyllä sujuu jokseenkin, mutta mä en oo siinä kovin hyvä. Ja niin.
Mä en oo hirveesti edes niinku silleen harjoitellut mitään taktiikoita Hexagonessa, eli en osaa mitään slow diveja tai mitään hirveän hyviä taktiikoita. Pääasia vaan, että hyppii tolleen niinku mä teen nyt, eli 1 laatta kerrallaan. Ja sitten kohta alkaa lähestyä viimeinen kerros nyt siis. Ja tää oli silleen huono peli multa. Mä tein ihan tyhmän virheen ja mä liukastuin tosta laatalta pois. No mä hävisin tietty, mutta seuraava yritys numero 2. Ja siinä oli Thin Ice ekana kierroksena. Ja mä pääsin siinä ihan suhteellisen helposti, ei mitenkään erityisen, mutta se päättyy ihan qualificationiin. Ja kierros 2 oli Blast Ball. Ja mun mielestä mun lemppari finaali ikinä ehkä Blast Ball, jompikumpi Blast Ball tai sitten Hexa Gravity. Se ei oo soolossa, se ei toimi finaalina, mutta sitten kun tulee se Hexa Gravity, niin aina niin kun pelaan sitä melkein koko sen ajan kun se on. Ja vaan sitä Hexa Gravityä. Blast Ballissa mä oon ehkä saanut suurimman osan voitoista ja joskus mä teen virheitä, mutta nyt mä itse asiassa pääsin sen läpi. Ja sitten on Kraken Slamin vuoro, joka on ehkä mun mielestä Survival-finaaleista mun inhokki roll-offin jälkeen. Eli roll-offi olisi niinku kakkosinhokki ja tää olisi niinku se ihan... Mä en tykkää tästä yhtään, koska mä oon ehkä jo oma voittanut tässä, mutta... Ja päässyt finaalimaratonissa läpi, mutta se ei vaan oo kiva peli mun mielestä tää Kraken Slam. Tässä mä siis putosin. Ja seuraava yritys numero 3, ensimmäinen kierros on Hexa Terrestrial. Ja se on mun mielestä hyvä kierros, koska se kestää yleensä ihan muutaman sekunnin, niin kuin ekana kierroksena finaalimaratonissa. Niin kuin tässä nähtiin, niin ehkä joku 3-5 sekuntia. Se oli siinä. Ja jälleen kerran on Hexagonen vuoro ja mulla itse asiassa tuli Hexagone ihan mun mielestä jopa liian monta kertaa tän pelien aikana, tai tän haasteen aikana. Eli tässä nyt siis skippasin aika loppuun, eli tää ei oo enää siis sama kerros, mistä me lähdetään se ensimmäinen keltainen, ja sitten mä putosin Hexagonessa. Ja tässä oli siis lyhyt pätkä Kraken Slamista ja nyt siirrytään Jump Showdowniin, koska tää oli seuraava yritys ja Kraken Slam oli eka kierros ja mä olin unohtanut laittaa videon päälle ja muutenkin se kesti ehkä 1 sekunnin se kierros, oikeesti ehkä 1 sekunnin, joten mä päätin sitten jättää sen kokonaan tohon ja Jump Showdown toisena kierroksena yllättävän pitkään mun muistaakseni kesti. Ei silleen mitenkään pitkään, mutta se kestää yleensä tokana kierroksena alle minuutin ja tässä tapauksessa meni yli minuutti. Eli niin kun vierasta tippui laatta ja nytten oli enää 2 niitä ja se oli semi-helppo läpipääsy. Ja tietty, vielä kerran Hexagone, eikä tää edes tainnut olla viimeinen kerta kun se tuli. Ja niin. Voin sanoa jo tässä vaiheessa spoilaan sen, että ei tässä oikein hyvin käynyt ja sen ehkä huomaa heti tästä alusta, että mä putosin monta kerrosta saman tien. Tässä oli jo 3. ja 4. ja nyt mä vaan syön 4. kerrosta, se että saa sitä skipattu. 4. kerroksen syömisvaiheen loppuun. Tulee 5. Yritän hyppiä yksitellen. Ja sitten tullaankin toisiksi viimeiseen kerrokseen ja huomataan, että se viimeistä ei enää ole. Ja sit mä tipuinkin sieltä. Sitten
yritys. Seuraava yritys siinä oli Hexaterrestrial. Ja tässä kävi kanssa silleen, että se kierros kestää ihan pienen hetken. Koska se oli ensimmäinen kierros. Ja mä en ymmärrä mikä siinä on, mutta kun se ensimmäinen kierros, niin kaikki tippuu niin nopeasti. No tää itse asiassa kesti sitten vähän pitempään, kun se oli jouduttu skippaamaan. Ei tää ollutkaan sellainen pieni sekunti kierros. Ja sitten tääkin aika monta kertaa tää Kraken Slam ilmestyy tässä, mutta tää Kraken Slam kierros, niin mun mielestä tää ei ollut mitenkään erityisen hyvä kierros. Ja mä yritin jossain välissä grabaa tyyppejä, mutta silti mä pääsin läpi. Se ei siis sujunut mitenkään erityisen hyvin, eikä siinä niin kuin mitään huonoakaan ollut. Sitten Thin Ice. Ja tää Thin Ice, mä muistan, että tää olisi ollut, mä en oo ihan 100 varma, mutta tää taisi olla se, mikä kesti ihan hirveän pitkään. Tyyliin monta minuuttia. Joo, tää oli se, kesti ihan sika monta minuuttia. Tässä vaiheessa ajattelin jo, että on aika tiukat paikat mullakin tässä, että toivoin vaan, että kaikki tippuu, mutta ei, mä tipuin. Ja sitten siinä oli ne kaikki 5 yritystä, se puoli ei onnistunut, joten nyt siirryttiin näiden 5 solo show yrityksen pariin. Ja ensimmäinen kierros oli Digitrek. Ja Digitrek on yleensä ihan hyvä taso. Ihan niin kuin mä tykkään siitä, mutta nyt tällä kertaa mulla kävi ensinnäkin niin epäonnisesti, että toi pallo donkkas mut tuolta saman tien alas. Toisella yrittämällä mä pääsin siitä. Ja mua rupesi tässä vaiheessa niin kuin ärsyttämään siinä, että nyt jos mä en ehdi, niin Ja nyt saavutaan loppusuoralle. Ja niin kuin mä uumoilinkin, niin en sitten ehtinyt läpi. Sitten tuli toinen yritys ja tää oli Speed Slider ensimmäisenä kierroksena, ihan siedettävä taso. Ja tässä kävi sitten yksi juttu, ihan sika hyvä juttu loppua kohti. Tässä siis ollaan loppusuoralle menossa. Ja mä siis sanoin että tässä tilanteessa tämähän on ihan skippien skippi. Kun normaalistihan mä teen ton joo, mutta nyt mä jotenkin jollain ihmeen kaupalla pääsin ton koko toisen liuun yli ja suoraan tonne maaliin. Ja sit tuli Gate Crash toisena kierroksena. Ja se oli aika helppo, mutta se meni aika tiukoille. Sitten tuli Snowball Survival ja mä ajattelin, että heti kun mä näin ton mikä variaatio toi oli, mä olin heti, että no mä en tuu selviä tosta millään. Että siinä on kaikki noi lisälaatat ja kaikki noi. Ja niin kuin keskellä on hirveästi sinne reikiä tullut ja sitten lopulta toi pallo alkoi tulee mua päin ja se työnti mut aika monta kertaa nurin tossa. Ja kolmannella mä putosin. Sitten tullaan yritys numero 3 pariin. Siinä on Track Attack. Ja
Track Attack on mulle yleensä sellainen, missä mä pääsen melkeinpä aina. Aina jotenkin edes läpi. Ehkä tiukoille, mutta yleensä aina. Ja tää kierros jotenkin tuntui siltä, että olisi mennyt jotenkin paremmin, vähän nopeammin. Mä en yleensä oo mitenkään hirveen nopea ikinä Track Attackissa, että ehkä kerran 2 on ollut joku tyyli ensimmäinen. Mutta tässä kohdassa on mun mielestä, no mä luulen, että suurin osa tietää ton, mutta tämmönen hyvä skippi pystyy syöksyyn ton liukuhiinon yli. Mutta kuten huomataan, niin mä pääsin läpi aika nopeasti. Ja sitten tulee tää mun ihan hirvein inhokkitaso. En tiedä onko tää ykkösinhokki, mutta mulla on tosi monta tasoa, mitä mä sanon ihan ehdottomasti inhokkitasoksi. Tää Star Chart on niistä yksi. Ja siinä on tavoitteena löytää tuolta kartalta tommonen reitti. Ja mä en edes yritä katsoa sitä karttaa, mä vaan seuraan muita. Ja jossain tilanteessa mä tässä siis ihan kohta saan siis checkpointin. Joten se on ihan hyvä saavutus. Mä yleensä 95% ajasta kun mä pelaan tätä, mä en pääse tätä tasoa läpi. Ja ärsyttävä, suoraan sanottuna ihan hirveän ärsyttävä kenttä. Se on tullut ihan lähiaikoina takaisin tähän niinku Vaultista tähän peliin. Eli niinku sieltä, että jos se on ollut buginen taso, niin ne on mennyt semmoiseen niinku vähän niinku talviteloille, mutta niinku ei talvella. No joo, mut siis tässä huomataan, että viimeinen taso ja aika niukin naukin, mut kuitenkin pääsin, ei se nyt mennyt niin niukin naukin. Seuraava on Blastlantis. Ja tääkin kesti jonkun aikaa, ei mitenkään hirveän pitkään, mutta mä en ite oo silleen mitenkään hirveän aggressiivinen noiden Blast Ballien kanssa tässä Blastlantisissa, että vaan meen tonne ylös sinne punaiselle alustalle ja joskus heittelen sieltä niitä palloja, mut sit kun niitä sinne tulee, eli tänne punaiselle ylös, koska sinne kun se vesihän nousee hitaasti, niin se lopulta saavuttaa vasta viimeisenä tyyliin tämän punaisen osuuden. Täällä ylhäällä, missä on tuo vasara näin, niin sitten se on mulla semmonen turvapaikka. Joo, siellä on pieni tila, vähän niinku, että sinne voi heittää pallon, mutta se on se riski, minkä mä vaan on ottanut aina. Ja finaali on Hexagone jälleen. Ja tässä oli vähän epistä se, että mulla ei edes ollut laattaa aloituksessa alla. Eli mä menin suoraan alas, kun jotkin muut sai semmosen hetken siellä ylhäällä, että sitten tätä skipattiin tää loppuun. Ja sitten tässä oli se, että nyt vietiin viimeisissä laatoista kiinni tää taistelu. Siellä on jossain yksi pelaaja, mutta sit mä liukastuin, tipuin ja mä olin viimeinen, jonka piti tippua. Sitten oli seuraava yritys. Ja siinä on Treetop Tumble ekana kierroksena. Ja mä oon yleensä semi-hyvä Treetop Tumblessa, eli mä en oo ihan aina ensimmäinen. Nyt oli aika lähellä, mä olisin ollut ensimmäinen, koska mä olin semi-nopea, mutta... Ja tässä onkin hauska, kun noin kookospähkinät tuolla välillä, niin sit mä aina alan laulamaan, että kuinka saisin rikki kookospähkinä. Ja se oli just se, mitä mä aloin laulamaan, kun mä pelasin tätä kookospähkinä, tai kun olin tuossa kookospähkinäkohdassa. Ja mä pääsin helpolla sen läpi. Sitten tuli Gate Crash, eli mun mielestä tässä tapauksessa tämä kyseinen kierros oli yksi tosi ärsyttävimmistä kierroksista tämän päivän aikana. Ja sen takia, että toi portti, se aukesi kerran, mä en ehtinyt siitä. Sitten aukesi noin viereistä, kun mä menen siihen takaisin, menee kiinni. Ja tää oli vaan just tämmöstä, että mihin ikinä mä menen, niin se menee kiinni. Ja nyt se vihdoin aukesi viimeisen kerran mulle, että mä en sitten ehtinytkään sen takia sitten läpi ton yhden portin takia, toikin vielä. Ja sit mä en päässyt. Ja sitten tulee DoorDash, siis viimeinen yritys. Mun muistaakseni viimeinen yritys tässä haasteessa. Ja DoorDash on... No, tässä tapauksessa mä pääsin sen, mutta joskus mä en pääse sitä, aika suuri osa ajasta mä en pääse tätä DoorDashia läpi.
Mä sain jonkun oven tässä kai oikein ja sitten... Harmi ei ollut tätä vasaraa, joten mä en päässyt ottamaan vasaralaukausta, mutta mä pääsin maaliin sentään. Ja taas Treetop Tumble, joka tällä kertaa se meni vähän huonommin, koska mä aika paljon mokailin taas kookospähkinöitä. Ja nyt tuntuu, että toi yksi kookospähkinä vaan yritti osua muhun uudestaan, se kerran uudestaan osui ja näin. Sitten mä meinasin ratsastaa sarvikuonolla, en halunnut sitä tehdä, mutta meinasin. Sitten tässä on nämä ärsyttävät tuulettimet, mitkä aina välillä sammuu ja sitten pitää mennä silloin. Ja sitten tulee kohta, joka oli ärsyttävä, toi sammakko työnti mut tosta reunan yli. Ja mun mielestä tää liuku on aika rigged, tai ei rigged, mutta se on niin kuin silleen vähän siinä ja tässä, että onko se reilu, koska jotkut pääsee siitä heti ja jotkut vaan tippuu siitä välistä. Ja nyt siis tuli vielä Slime Climb, ja jos pitäisi valita Slime Scraper vai Slime Climb, mä luulen, että kun jotkuthan on aina sitä mieltä, että Slime Scraper on paras, kun sitä ei aina pitkään aikaa näy, kun se tulee jossain. Mut mun mielestä se on Slime Climb, koska Slime Scraper on vaan niin vaikee, ja kun yksinkertaisesti Slime Climbikin on tosi vaikee, niin Slime Scraper on mulle vielä vaikeampi. Mä en oo tyyliin koskaan päässyt Slime Scraperia edes puoliväliin, mutta siitä nyt niin Slime Climb. Tää kierros meni aika hyvin, kunnes tultiin tähän loppukohtaan. Mä yleensä siitäkin on päässyt ihan suht mukisematta. Mä tein tyhmän virheen ja mä hyppäsin vähän niinku alas tosta. Sitten toi työnti mut toi palikka. Ja lopulta mulle kävi tässä tosi huonosti, nimittäin mä tipuin, joten haaste feilattu.